terve kaikille. Mä vihaan tätä mappia, kun tää lagaa niin perkele. Hei. Tää on ihan shitty servu. Kattokaa nyt, kun palataan lagaa. Hei, anna mun kaikki kamaa. Enkä, ei, hei, nyt. Mä saan toiset. Mut joo, nyt hakataan puuta ja me lähdetään pois täältä. Siis ei tästä oikeastaan mitään hyötyä tästä serverista. Kattokaa nyt mikä shitty. Shitty. Ja täällä on kuin 4 pelaajaa. Hei nyt oikeesti! Ei jumaliste. Siis mun saa... What? The actual fuck? Hei! Tää ei oo... Hei! Lopeta! Hei! Ai! Ei, anna se sesti! Hei! Stop lagging! You stupid! You stupid ass bitch! Jos sä nyt jäät paikalle siihen, niin... Mä teen sitten rikosilmoituksen. Hei nyt! Hei! Ei! Stop! Noniin, mä menen tänne. Are you fucking kidding me? Hei nyt oikeesti, tää on kivaa. Nyt jos sä... Mä yritän heittää tällä enderpearlla tohon saarelle. Pääsinkin. Kato, mulla on full timantit. Wow. Ensimmäistä kertaa. I'm gonna win this. Jos tää nyt ei vaan Anna mulle niin 3 damagea. Anna mulle...